Tervetuloa uudelle videolle. Käydään tällä videolla ekoilla jokkistesteillä ja käydään katsomassa kuinka Elias pärjäs asfalttikunkus Kemorassa. Kattokaa video loppuun, niin näette kaiken kontentin. Tosiaan viikonloppuna ajettiin Kemoras asfalttikunkku jokkiskisa. Elias oli siellä ajamassa nuorten luokas. Oli kyllä mielenkiintoiset kapinat. Ei ole koskaan ennemmin tullut käytyä asfalttikunkkua seuraamassa paikan päältä. Oli kyllä mielenkiintoista katsoa minkälaista tuo jokkismaailmakin on. Ei ole siihen hirveämmin tullut perehdyttyä koskaan, eikä kovinkaan paljon ole tullut käytyä kisossa katsomassa. Oli kyllä aika silmiä avaava kokemus. Käydään sitten kurkkaamassa, miten tuolla Kemoran asfalttikunkus Eliaksella meni. Valmiina Elonen, Heinonen, Kalliokoski, Mukkola, Raikkonen, Kukkonen ja Tiainen. Tällä hetkellä kolmospaikalla. Rasmus Rajala on neljäntenä, ei ole tuo neljäs kärki. Sitten on muutama auto, missä ei ole väliä. Rajala on viidentenä, Jules kuudentena ja 238 Kiilström on seitsemäntenä. Rantasen Jesper menee ohi, mutta onko ylikovaa tilanne siinä tässä? Rantanen pystyy pitämään tuon kärkeen. Vuoden nuorten luokan voittaja Mikko Vähälukka on otettuna nelospaikalle. Ei oikeuta enää jatkolähtöihin, mutta kierros on aikaa ja matkaa maaliin. On huimaa on kolmantena ja nyt alkaa Vähälumukallakin olla ohituspaikat vähissä jatkon suhteen. A-finaaliin Jesper Rantanen, B-finaaliin Elias Kalliokoski. Turpeinen ja Turpeinen matkaa kärkeen. Kärkinen kakkospaikalla, Timperi on kolmantena numerolla 1 Juha Lähde. Joko höyryä tulee, onhan sillä toki ajettu. Josi Turpeinen jatkaa matkaansa nuorten luokan A-finaaliin ja toinen jatkaja on numerolla 133 Rasmus Kettu. Ja Josefi Uutilainen jatkaa välierä Matka katkesi tällä kertaa B-finaaliin. 9. sija tuli Eliakselle sieltä. Saan tähän Eliakselle vähän kommenttia vielä, mitenkä kisat meni. Viime viikolla käytiin hakemassa tuolta maailmalta yksi Fiatti tallihin. Ensimmäinen jokkisauto meidän tallissa. Käytiin sillä ajamassa sitten vielä ennen asfalttikunkkua yhdet testikki. Tosiaan sillä autolla olisi tarkoitus Eliaksen mennä ajamaan tuonne nuorten SM Somerolle, mikä ajetaan kesäkuun alussa. En muista tarkkaan päivämääriä, mutta laitetaan tähän päivämäärä vielä. Mutta joo, käydään tallilla pyörähtämässä, minkä näköinen härveli sinne on ilmestynyt. Mikä tää on? Se on Fiat 133 Jokkiksen SM, tai nuorten ja naisten SM. Joo, mistä sä tällaisen oot hakenut? Mistä Parkanasta me tämä haettiin? Joo. Sä vissiin kävit testaamaskin tätä kuinka meni. Aivan hyvin, että
vähän se pomppi, että pitää takajousista ottaa vähän pois. Jaa. Niin. Sä oot sitä vähän maalallutkin. Joo, mä vedin sen pensselillä valkoiseksi. Joo. Sisältä mustaksi. Kyllä, sehän on aivan siisti. Tätä mä oon miettinyt, että mikä tämän idea on. Osaatko sä sanoa? Onko se sitten joku nopea lähtö vai mikä se oli? Millä nimellä sitä kutsuu? Nopean lähdön sääti. Niin. Pistäkäähän kommenttiin, mikä näiden funktio on. Jos joku sattuu tietämään oikein hyvin, niin kommentoikaa. Joo. On laite. Sä kävit vissiin viikonloppuna ajamassa Kemoraskin vähän asfalttikunkkua, kuinka siellä meni? No aivan hyvin meni, että muutama pari osumaa tuli siinä. Meinattiin kaataa se siihen. Oli heti toinen alkuerä ja Joo. jotenkin se eka meni. Niin mä löin lähdöstä 4 siihen, se ei oikeesti jaksanut mennä sille. Joo. Mutta vissiin ihan kohtuu hyvä tulos tuli. Joo, että muilla oli vähän paljon enemmän voimaa kuin siinä mun autossa. Niin. Kyllä. Monesko sä sitten olit lopuksi? Oliko mä 9? Joo. B-finaalin asti taisi riittää kyyti tällä kertaa. Semifinaali. Niin, vai semifinaali? Joo. Joo. Noniin. Mennäkö ensi vuonna taas? No pitää vähän katsoa, jos joku auto tulee. Kerropas nyt vielä katsojille, että mihin sä ajat seuraavan kerran. Mä ajan Härmän Touko JMS. Joo. Fiat 133. Miksikäs sun nimi ei näy tuolla rallycrossilistoilla ollenkaan? Ei. Mä hurahdin tähän jokkikseen niin, että Joo. ajetaan nyt sitä tämä kausi ja katsotaan mitä tehdään ensi kautena sitten. Meinaatko kuitenkin ajaa vielä rallycrossia tänä vuonna? Mä tiedän, pitää vähän katsoa se Jalasjärven kisa. Vähän houkuttelis, mutta Kyllä. katsoa. Ei mitään, se oli tällainen video tällä kertaa. Vähän jäi tuota Kemorasta ja testistä videot ohkaiseksi. Tulee niin touhuultua paljon, että harvoin sattuu tuo kamerakourahan, niin koitetaan, jos seuraavista jutuista saadaan vähän enempi materiaalia, niin pistetään tänne tubehen tulemaan taas. Mutta ei mitään, palataan ja nähdään seuraavalla videolla. Pistäkää kanava seurantaa ja tykkäystä ja kommentoikaa. Ei mitään, se on moro.